Ei mua tarvii ainakaan. Se on tämmönen. Mitä? What? Joo. Mihin mä jouduin? Tuleeko noobit? Ei. Joo. Wow, onks tää niinku hakkareitten mesta? Mitä? Mun piti soittaa. What the fuck is happening? Mitä helvettiä täällä tapahtuu tää mun lobis? Tai siis mä invasin Tujun. Sitten yhtäkkiä mä joudun ihmeen randomien loppiin. Jaa. Noniin. Taas! What the fuck? Epäkohkeena. Kyllä mä pääsin omaan. Mitä?! Niin? Siis tuli sulki näitä randomeja. Just noin. Joo. Mitä nää on?! Niin tätä mä meinasin. Mitä nää on?! En mä tiedä. Jätkä, tullaan kattoo mun läpi. Kaikki on mun läpi. No mä näin ton. Ei mun niinku Pinguista ja Arttu. Ja Noobit, tulkaa nyt äkkiä vaikka maineelle. Mitä vittua?! Mitä? Mitä helvettiä?! Tää. Joina Sinne nyt pitää vittu tulla. katsomaan! Mitä? Ei tarvitse joinata, ehkä oma loppu, niin sitten ne tulee. No, Mä voin kokeilla. Tuleeks mullekin? Mikä tulee? no, sä näet sen kohta. Mitä he? Ei mulle tullut nyt. Nyt ne ei tullut tänne. Noobittikin tuli. Tuliko sulle? Mennään mä tulen takas. Vähän Red Foxei. Joo. Arttu ei varmaan pääse tänne nyt. Kikkaset joku pois. Joo, en mä päässyt. Kikkaset joku pois. No niin, tuu nyt. Kato. Mennäänkö pelaa? Ei oo luotettavassa. No ei kai vittu Punaisia tommosen kohdalla. kettuja on kyllä joo. Miten noit mitä? Siis... Ja kaikki on leme. Kattokaa niitten voittoi! Ja pari silverili. Kattokaa nyt voittoi! Mitä Pääse kattoo. vittua? Otka se yksi niistä pois, hei. No en mä saa kikattua sitä! Ei hirvee! En oo pelannut 200 000 voittoa. Vittu mitä paskaa. Mitä helvettiä? Ja Smurfeilla on 700... Vittu vähän enemmän. Mä kikkaan Onhan sen 700 000 tuolla silveri. Tuppinko takas? Tuleeko mulle? Ei. Miksi sä muut kikkasit? Ei, mullekin tuli ihan vitusti noita. Mikä helvetti tää? You have been kicked from this session. Ai sullekin tuli vai? Arttu, tee lobi ja Joo. hoita Inma meidät sinne. Mitä helvettiä? No niin. Onko joku hakkeri nyt? Nyt ne lähtee vittu. Siitä